Työnvälitystilaston mukaan työttömiä työnhakijoita oli tammikuussa saman verran kuin vuotta aikaisemmin. Työttömyyden kehitys oli hyvinkin kaksijakoista. Toisaalta työttömien miesten määrä lisääntyi 3300 samaan aikaan, kun työttömien naisten määrä väheni 3100 henkilöllä. Vastaavalla tavalla alueittain tarkasteltuna työttömyys kehittyi kahteen eri suuntaan. 7 eri ELY-keskusalueella työttömien työnhakijoiden määrä väheni eniten Kainuussa, Hämeessä ja Lapissa. Toisaalta työttömien määrä myös lisääntyi eniten Pohjois-Karjalassa ja Pirkanmaalla. Kuitenkin samaan aikaan uusia avoimia työpaikkoja ilmoitettiin edelleen 6000 enemmän kuin edellisen vuoden tammikuussa. Uudet avoimet paikat lisääntyivät erityisesti rakennuskorjaus- ja valmistustyöntekijöiden sekä toimisto- ja asiakaspalvelutyöntekijöiden ja muiden työntekijöiden ryhmissä. Uusissa paikoissa myös vähennystä tuli vastaavalla tavalla asiantuntijoiden sekä prosessi- ja kuljetustyöntekijöiden ryhmissä.